Tässä videossa mä kerron teille, että mitä hyötyä on siitä, että valitsee sitten ammattikuvaajan mahdollisesti kuvaamaan omia häitä verrattuna vaikka siihen, että on joku harrastelijakuvaaja tai sitten, että joku tuttu esimerkiksi kuvaa ne häät tai jotain muuta tällaista. Yleisellä tasolla ammattikuvaajan valinta tuo sellaista turvaa ja varmuutta kaikkiin kuvaukseen liittyviin asioihin siinä hääpäivän aikana ja ennen sitä ja sen jälkeenkin. Esimerkiksi ammattikuvaaja ihan varmasti ei tee teille ohareita, vaan saapuu paikalle silloin, kun on sovittu. Kenelläkään kunnon ammattilaisella ei ole varaa tehdä tällaisia, niin se on iso mainehaitta ja kaikkea muutakin niin todella ikävästi tehty, niin ammattilainen ei tietenkään tee tällaista. Mutta se nyt on myöskin hyvin tällainen pieni mahdollisuus, että näin tapahtuu muutenkaan, mutta kuitenkin. Toinen asia, millä ammattikuvaaja tuo varmuutta, on se, että ammattikuvaaja pitää huolta siitä, että ne kuvat ei missään nimessä pääse missään kohtaa tuhoutumaan. Eli esimerkiksi sen takia, että joku laite hajoaa, kovalevy tuhoutuu, rikkoutuu tai muistikortti häviää tai jotain muuta, niin ammattikuvaaja pitää huolta, että näin ei pääse käymään. Eli käytännössä ammattilaisen kanssa ei pitäisi olla mahdollista, että ne kuvat jotenkin tuhoutuu ennen kuin te saatte ne. Esimerkiksi ammattilaiskameroissa on suoraan 2 muistikorttipaikkaa, johon sitten useimmat tekevät niin, että ne suoraan kun kuvan ottaa, niin se menee heti 2 eri muistikortille siellä kameran sisällä, jolloin tarkoittaa sitä, että jos muistikortti lakkaa toimimasta yhtäkkiä, niin ne kuvat on vielä olemassa toisella muistikortilla varmasti siellä. Eli tavallaan ne kuvat on jo varmuuskopioitu heti siitä ottohetkestä alkaen. Sen lisäksi ammattikuvaaja tietenkin pitää huolta sen häiden jälkeen, että ne kuvat sitten menee oikeaan paikkaan, pysyy tallessa ja ne on varmuuskopioitu ja näin, että ne ei myöskään missään vaiheessa muuten pääse sitten minkään laiterikon tai muun takia tuhoutumaan. Eli myöskään ei voi sitten käydä niin, että te jäisitte ilman kuvia jostain syystä, niin ammattilainen pitää tällaisista asioista varmasti huolta. No sitten ammattilainen on varmasti myös varautunut sellaisiin asioihin, että jos tulee laiterikko siinä sen päivän aikana, esimerkiksi kamera voi hajota, kamera voi vaikka pudota tai muuten vaan lakata toimimasta, se on kuitenkin tällainen elektroninen laite ja niin kuin kaikki tietää, niin joskus nekin, vaikka olisi kuinka hyviä, niin saattaa yhtäkkiä vaan hajota tai lakata toimimasta ja sen takia ammattilaiset varautuu näihin asioihin sillä lailla, että kameroita on mukana aina enemmän kuin 1 varmasti, joskus jopa enemmän kuin 2 joissain tapauksissa, mutta kuitenkin näin, että vaikka 1 kamera lakkaisi jostain syystä toimimasta, niin on olemassa vielä sitten varakameroita, jolla pystyy jatkamaan sitten kuvauksen loppuun, eli kuvat ei jää senkään takia sitten saamatta, että kamera hajoaa kesken kaiken. No, ammattilainen osaa sitten myös varmasti selviytyä tällaisista yllättävistä tilanteista, mitä hääpäivän aikana saattaa tulla, jos vaikka yhtäkkiä meneekin sähköt koko paikasta ja onkin tosi pimeätä tai onkin huono sää tai jotain muuta, mitä ikinä voi tapahtua, niin ammattilaisella on sitten keinot selviytyä näistä, eli kuvaaminen pystyy jatkumaan sitten tällaisista yllättävistä ja epäoptimaalisista olosuhteista huolimatta sitten, eli tämmöisetkään asiat ei sitten ammattilaisen toimintaa kuitenkaan estä tai keskeytä, niin se on myöskin tällainen ammattilaisen selkeä etu. Ja sellainen juttu kannattaa myöskin huomioida, että nimenomaan häihin erikoistunut ammattikuvaaja niin sitten paljon todennäköisemmin osaa ohjata hääparia siinä, kun otetaan hääparista niitä kahdenkeskisiä potrettikuvia, niin osaa ohjata teitä sillä tavalla, että niistä kuvista tulee luonnollisen oloisia ja hienoja ja näin. Eli vaikka joku olisi tosi hyvä valokuvaaja, mutta ei ole nimenomaan hääkuvausta tehnyt, niin se ei silloin tarkoita sitä, että hän välttämättä osaa niinku semmoisia hienoja hääpotretteja ottaa siinä mielessä, että saisi teistä sen parhaan mahdollisen irti niissä kuvissa, eli saisi teidät rentoutumaan ja olemaan niissä kuvissa sillä, että niistä tulee luonnollisen näköisiä sellaisia, mitä haluaa vielä katsella. Eli hyvä valokuvaaja ei automaattisesti tarkoita, että on hyvä hääkuvaaja. Ja tietenkin vielä se, että sitten ammattilainen myös varmasti toimittaa ne kuvat siinä sopimuksessa olevan aikataulun mukaisesti, eli te varmasti sitten myös saatte ne kuvat, eikä ne jää johonkin sitten vuosikausiksi pyörimään, kun ei ole oikein kerinnyt tehdä niitä tai jotain muuta, niin ammattilainen hoitaa myös varmasti sitten ne kuvat teille sillä, että te saatte ne siihen aikaan, kun oli sovittu. Eli sekin on aika tärkeää, koska ei niistä kuvista ole sitten mitään hyötyä, jos ei niitä oikein meinaa koskaan saada tai jos niitä joutuu hirveästi kyselemään perään sitten vielä pitkän aikaa ja metsästämään, että
voisiko ne nyt saada jo, niin se ei ole tietenkään kauhean kivaa. Niin ammattilaisen kanssa myös tällaiselta välttyy.